No niin, tervetuloa yhdessä ihmettelemään 1966 vuosimallin Plymouth Belvederen nykykuntoa. Auto on tuttu vähän reilun 30 vuoden ajalta sen saavuttua Mikkelin suunnalta Vantaan Ylästöön. Viimeisin katsastus on tehty vuonna 1992, mikäli tulkitsen auton mukana tulleita papereita oikein. Sen jälkeen se on odotellut niin sanotusti parempia aikoja. Auto haettiin lokakuun puolivälin tietämissä Karkkilasta pohjoiseen Helsinkiin. Kuskin puolen eturengas ei trailerille lastattaessa oikein tahtonut pyöriä. Syykin paljastui, kun napajarrurumpuinen ulosvetäjällä vedettiin ulkoakselilta pois. Jarrukengissä olisi vielä pintaa, mutta metalliosat alkavat olla huonossa kunnossa, tai niitä ei ole. Auton sisusta on verrattain hyvässä kunnossa. Penkit on jossain vaiheessa päällystetty plyysillä. Kattoverhoilun poikittaissauma on jossain vaiheessa antautunut. Muutenhan kattoverhoilu on oikeinkin hyvässä kunnossa. Takapenkiltä löytyy C-pilarin kromilistat molemmille puolille. Etusäleikkö. Lampun kehykset. Takalasin alareunan lista. Virvoitusjuomapullo, tyhjä. Puutavaraa. Ensaputki. Naruo ja sähköjohtoa. Vaarna. Lisää narua ja sähköjohtoa.
katon paikkaustarpeita. Nauloja. Lisänauloja. Pätkä. Ja kumimaton alta löytyy jonkinnäköistä lattiapeltiä. Toinen takaovi ei suostu aukeamaan, joten joudumme kurottelemaan loput tavarat, joita on enää spraymaalipurkki ja virvoitusjuomapullo ja purkki. Auton vietettyä vuosia viljapellon välittömässä läheisyydessä oli suuri epäilys, että jonkinnäköistä jyrsiä aktiviteettia olisi auton rakenteessa myös harrastettu, ja takapenkin altahan löytyykin hiiren tai jonkun muun öttiäisen pesä. Enempää vesiä ei tässä yhteydessä löytynyt. Siirrytään etupenkille. Hanskalokerosta ei löytynyt yllättäen hiirenpesää, vaan joku relee, polttimoita, takakontin lukkopesä ja sekalaista ruuvia ja mutteria. Mittarissa on vähän reilu 10 000 kilometriä, mutta varmasti muutamia satoja tuhansia pohjalla. Lattialla on hieno koko auton levyinen kumimatto. Joka kuitenkaan ei liene alkuperäistä Chrysler-tuotantoa. Kytinpolkimen kumi. Tunnistamaton lista. Ja hieman uudempaa tuotantoa oleva Silvercrestin soittopeli. Koska takakontin lukko on hanskalokerossa, täytyy sinne mennä ruuvimeisselille.
Ja takakontista löytyy 4 kappaletta renkaita. Apukuskin puoleinen takavalo. Toinen kumimatto. Virvoitusjuomapulloja. Vanteisiin ja koristekapseleihin liittyviä osia. Lisää virvoitusjuomapulloja. Spraymaalia. Takavalojen kannat. Antenni. Ja varalaturin hihna. Ja muutama varoituskolmio. Ja takakontista löytyy yllättäen myös pohja. Konepellin alta löytyy 273 kuutiotuumainen pikkulohko, jonka jatkeena on tällä hetkellä automaattilaatikko alkuperäisen manuaalilaatikon sijaan. Akkukenkä ja ainakin yksi tulvanhattu on jäänyt matkan varrelle. Alkuperäinen öljytäytteinen ilman putsari sen sijaan on vielä tallella.
Kaasutinkaan ei ole täysin jumissa. Fender tag on tallella, mutta muutoin on pientä ruostevauriota havaittavissa sekä sisä- että etulokasuojissa. Toistaiseksi haasteellisin löydös on vääntosauvan takapään kiinnike, joka on ruostunut irti poikittaispalkista. Eli tässä tämä Plymouth kaikessa kauneudessaan tai kauheudessaan, miten sen itse kukin haluaa nähdä. Seuraavassa osassa olisi tarkoitus tutkia, onko moottori jumissa, ja jos ei, niin saisiko sen käymään.